Tervehdys ja tervetuloa tämän uuden maailman tropiikkiin. Tänään ollaan aika lämpimissä tunnelmissa, käytännössä keskellä tyyntä valtamerta Salomonsaarilla. Ja siellä kasvaa tämä malvakasvien Malvaceae-heimoon kuuluva Heritiera solomonensis. Ja kuten tämän lajin latinankielisen nimen päätteessä Solomonensiskin voidaan päätellä, niin tämä laji on myöskin löydetty Salomonsaarilta. Ja kyseessä on sen verran harvinainen ja eksoottinenkin laji, että sille ei ole suomenkielistä nimeä. Ja tämän lajin kemiallinen koostumuskin on sen verran eksoottinen, että siitä on tehty ainoastaan yksi tieteellinen julkaisu. Ja senkin julkaisun havainnot on käytännössä tästä puuyksilöstä. Eli kurkataan nyt vähän tarkemmin tämän kemiaa. Otetaan tämän lajin kemiamittarit heti tähän kärkeen, koska niiden lukemat on todella mielenkiintoisia. Antioksidantit on nimittäin aivan tapis, mutta hapettuvia yhdisteitä ei näyttäisi löytyvän ollenkaan, koska tasot on 0/5. Jos muistatte vielä antioksidantteihin ja hapettuviin yhdisteisiin keskittyneistä videoista sen, miten osa kaikista parhaista antioksidanteista pystyy toimimaan myöskin erittäin helposti hapettuvin yhdistein. Eli antioksidantit, nämä luonnon palomiehet, niin ne pystyy tarvittaessa muuttumaan myöskin pahoiksi pyromaaneiksi ja aiheuttaa sitä kautta oksidatiivista haittaa kasveja syöville hyönteisille, kuten vaikka perhostoukille. No, tämän lajin antioksidanteilla ei näyttäisi olevan tämmöistä pimeätä puolta, eli ne ei pysty pyromaanien puuhiin. Ja niiden avulla tämä laji ei ainakaan saa mitään tukea kemialliseen puolustukseensa. Ehkä se ei mitään apua sitten tarvikaan. Mistä sitten johtuu, että tämän lajin antioksidantit ei toimi hapettuvin yhdistein, vaikka toisissa lajeissa nämä mittarit kulkee käsi kädessä? No, se on tietenkin tämän lajin kemiasta kiinni. Ja tämän Heritiera solomonensiksen lehtien kemiaa dominoi lähes monopoliotteella niin sanotut mäntymaiset tanniinit. Katsotaan näitä evolutiivisesti aika vanhoja tanniineja sitten tarkemmin just niille omistetussa videossa. Mutta meidän omien tutkimusten mukaan niin nämä mäntymaiset tanniinit on erittäin stabiileja, eli ne ei myöskään siis hapetu erityisen helposti. Ne ei itse asiassa tunnu hapettua kirveelläkään, vaikka kuin yrittäisi. Me on tutkittu täältä puutarhaltakin satojen lajien tanniinikemiaa, jotta opittaisiin paremmin ymmärtämään, mikä näiden tanniinien rakenteessa aiheuttaa tällaisen 5 tai 0 pisteen aktiivisuuden. Tämä on Suomenkin mittakaavassa aika relevantti kysymys, koska selluteollisuus tuottaa vuosittain tonnikaupalla puunkuorijätettä, josta löytyy nimenomaan tällaisia polymeerisiä mäntymaisia tanniineja. Ja näiden tanniinien suuri ongelma on se, että niillä on suhteellisen alhainen bioaktiivisuus. Ja sen takia me onkin pyritty muokkaamaan niitä kemiallisesti, jotta niiden ja vastaavasti puunkuorijätteen aktiivisuus ja kaupallinen arvo saataisiin nousuun. Nyt on siis selvää, että hapettamalla näistä tanniineista ei saada mitään arvokkaampaa aikaa, mutta onneksi on muitakin tapoja vielä jäljellä. Ja hei, ne saattaa jopa toimia, mutta niistä sitten lisää myöhemmin. Ja näitä mäntymaisia tanniineja löytyy tästä lajista niin monia, että kemiallisen monimuotoisuuden lukematkin on loistavat 4/5. Mutta nämä evolutiivisesti aika vanhat yhdisteet, ne jättää kemiallisen evoluutiopisteet alhaisiksi ainoastaan tasolla 2/5. Mutta se on aika hienoa, miten Tyynen valtameren keskeltäkin voidaan saada apui tämän kylmää Pohjola. Pitää vaan tiiviisti tutkia kasvien tuntematonta kemiallista monimuotoisuutta ja sen jälkeen oppii hyödyntämään niiden luonnollista kemiaa. Moikka! Nähdään!